sanottavaa, niin vittu puhu. Ja antikristuksi olla ihan jokainen. Mulla on lopanen laika. Ei, mulla vasta vetää joku vapautuvassa. Että sitä ennen mä niinku, jos tuli soolokeikko pyyntö, niin mä sanoin, ettei me vedetä keikko. Niin, mutta ei ollut silleen, että mä oon opetellut biisejä, että mä oon saanut räppää, niin mä muistan niitä sanoja. Okei. Okay. Ja sit muutenkin ei ollut semmoista porukkaa, että olisi tarvinnut kuskia ja hirveet säätöä. Ei jaksanut säätöä. Okay. Kyllä se on enemmän niinku mun ruuhkilta. Miten sä heilukset? Tässä vähän heilut. Heikki julkaisi 4 vuotta sitten levyä heti perään 4 vuotta sen jälkeen. Että mikä tuli toi perusveitsi Heikki Likaakin, eli kuitenkin 2012. Et varmaan sen jälkeen sitten rupesi tekemään tuota. Niinku tätä levyä. Niihin aikoihin Jannella oli se toinen bändi, se Aku. Mikäs se oli se? Niin sitten siitä mun mielestä lähti se. Niin se on Reckless Cruise. Reckless Cruise. Sun pitäis lähettää jotain kuvia, niin vois laittaa tähän niin väliin. No aika hirveet kuvia. Voidaan laittaa. Tuo oli vähän bändikuvia. Niin. Se oli vähän semmonen bändi, että vähemmän soitti, mutta enemmän oli niinku promokuvia tuunassa. Siis me otettiin saman tien tilan haltuun. Te luultiin, että me saattais olla keikkoa. Ei ollu. No nyt sulla on keikkoa, mulla on keikkoa, se on hyvä juttu. Itte ei tuli sieltä täältä. Siinä on se Joonas V. Karlsson. Sitten on yks biitti, eli PP. Sitten Palkku on yhdessä biisissä. Tai siinä samassa biisissä, mutta siinä Kampina biisissä. Vähän tota samaa porukkaa, mitä aikaisemmin. Ei ollut ketään uusia tyyppejä, kenenkään mä en olisi aikaisemmin tehnyt. Se oli nukkunut yhden sohvalla. Ei, mä en nukkunut kenenkään sohvalla, saatan. Saatan nyt vähän ummista silmiä. siis Ruokosen kanssa jotain oltiin vähän ottaa maljaa. Ja sit jotain puhuttiin Jannen kanssa, että hei, Heikille olisi siistiä, että kitarat messiin. Se oli aika skeptinen ennen sille, ennen kuin mä sanoin, että hei, että tässä tulee hyvä, ottaa yksi kitaristi messiin. Jatko, että en mä tunne mitään Ruokosta. Mä olin, että hei, sen tuntee kaikki. Sä et tuntenut. Niin. Olipa silleen, että aluksi, että sä voit ottaa bändiä ketään, ketä sä et tunne. Sitten me käytiin aika paljon ryypiskelejä ja sitten siihen tutustuin. Ei käyty, kun kahvilla käytiin. Niin, niin. Ja sushilla. Niin. Sitten Ruokonen tuli. Vedettiin se yksi keikko. Ennen Ruokosta meillä oli jo joku bändissä mukana. Se oli rumpali. Niin. Sähkörumpali. Ei ollut basisti. Ai niin joo, meillä oli yksi rumpali. Aivan. Joo, mutta se sai full. Bassoa ei ollut. Se oli LSDs keikka. Kaatui rumpali. Se ei mene ihan putkeen. Ei oikeesti vastaa vaan kolmanneksi tefloneista. Tois mä vastaan sit niinku ehkä sit 100% siitä sisällöstä. Kyllä mä tefloneihinkin tuon semmoista synkkyä tai paljon niinku sisällöä. Ei yritä tuoda. Ruvettiin. Soitit Steenille tänään siis. Mä juttelin Steenin kanssa tänään ja sanoin, että onks levy kohta niinku mintissä? Jos ei on hyvää soundia, niin ukkoon jopa väkivallalla. Mut kyllä se Steeni tuottaa. Mä luotan Steeniin. Mä kuulu mitä se on tuottanut ja se luottotuotto. Kiitos. Niin mä tiedän mikä sillä on meininki ja mikä sillä on meininki? Kerro nyt kaikille, jos tiedät sen. Steenillä on hyvä meininki. On ollut aina. Hyvä. Mitä sä kysyä alasta? Sillä on ollut hyvä meininki. Mua on digannut aina ja Kale on kumminkin semmonen, jos se onkin niinku tarttuu, niin se tekee sen kunnolla eikä mitenkään juosta kustusta. Silleen, kaikki arvostus Kalelle. Terkkuun. Meillä on tota OD-kokemustakin ihan saatanan kova biiti. Et se on vähän niinku vähän semmoista G-funk tyylistä. Aika siihen paljon varmaan koko levy tulee olemaan sellaista käsittääkseni, mitä mä oon kuullut niitä biisejä. Joo, et ei oo mitään semmoista huutorappia tai mitään murharappia enää, vaan nyt kumminkin ollaan aikuisia ihmisiä ja ollaan kastettu yli tästä huutamisesta. Ja ei mä oon masennut mikään mulla työpaikka saatana ja Heikin kanssa pääsin elämään hotellielämään, se on ihana. Ollaan me kerran oltu biitissäkin. Nukuin siellä Jukka-palvelu. Joo, siis kirjaamisen Jukka-palvelu. Ja siitä tuli jotain laskua sitten perässä. Ei kuulemma ollut mikään hyvä idea. Heikki tykkää kasveista. Ei tehdä ihan rauhassa. Omaa rauhallista tahtia. Et tehdään silloin, kun on semmonen fiilis, että en mä rupea tekemään niinku väkisin mitään levyä.
niin kuin Heikki tekee yleensä aina, että pakko tehdä levyyhtiö pakottaa. Mä teen tuli perseen. Levyyhtiö antaa päivämäärä ja siinä vaihtaa levyä. Sitten voi julkaista 10 ihan mitä vaan biisiä. Levy kuulostaa ihan 10 eri biisiä yhden levyllä. Ja silleen, että siellä on jokaiselle jotakin. Mulle sanottiin itse asiassa toi, olikohan Kube vai Aitomäki vai Tippa T, joka mulle sanoi, heitti semmosen pienen leuan tässä, minkä mä otin vähän niinku itteni jopa. Mä oon Suomen hypetetyin tuplaaja. Kai meni toi. Sen jälkeen, kai meni toi. Hei. Siinä vaan ruvetaan julkaisee jotain, että jos niinku haippi on kohdallaan, niin se on ihan sama mitä sinä olet teet. Mä käyn pokkaan se kultalevy jostain. Pete Parkkonen lupas tullut sille levy kantamaan. Pitäskö mikään nyt keksittää siitä? Ei oteta sitä 6.6. Ei vai? Ei. Olisiko vuoden päästä? Kyllä mä luulen, että alle vuoteen saadaan tehty. Että siinä on ollut hyviä ideoita ja pari hyvää fiittiä on tulossa. Olisiko sitten kuitenkin 6.6? No sanoin vaikka 6.6. Ainoa kenen fiitti siihen ei tuu, Heikki kuuluu. Ja mä en tiedä, joskus aikoinaan mä lainasin Heikin Kosmopolitanin jossain vaiheessa. Se on kestotilaaja. Ja siinä oli top 10 seksikkämät miesammatit. Kokki oli kolmantena. Mikä oli ykkönen? Palomies. Mä ajattelin ruveta silleen niin nostaa tätä rimaa, että mä pukeudun palomieksi aina duunissa. Mikä on kakkonen? Poliisi. Ketkä on kakkonen? Ykkönen. Ei. Palomies poliisi on niinku se. Eli mä oon periaatteessa kakkonen. En mä tiedä siis niinku, joo, kaikki sanoo, että joo, että kokkihomma on siisti juttu ja että monet kokit tekee rap-musiikkiä ja mulle sanottiin aikoinaan, että ei niinku, että keittiöön ei mene duunia kuin alkoholisti tai hullut. Moni saa miettiä, kumpi mä oon, mulla on misokeittoa. Se voisi olla, mä luulen, että Heikki menee ensi vuoden vain elämään ohjelmaan. Nyt taas mä etin jotain vähän. Mä en oikein tiedä, että millainen mun seuraava. Ei, mutta Heikillähän tulee, että mulla on pakko heittää tää. Heikin tulee niinku, se tulee ihan mistä vaan aiheesta. Tulee niinku hyviä juttuja. Misokeitosta. Ihan mistä vaan keitosta. Vaikka misokeitto tai kambina, ihan mikä vaan keitto, niin ei, mutta siis toi on nero. Se on neromies. Se oli hieno mies. Tuli, näki ja voitti. Nyt se on vissiin aika hittibiisi. Mut edelleen terkkuin Masalle, että tuu käymään siellä Kalliossa, tarjotaan bissi. Heikki on niin pihiä, ettei se tarjoa kuin yhden. Mä tarjoan ystävät. Loput se vähentää kehkaliksusta. Ei, mä oon yhden jutun pyytänyt siihen. Voidaan lähinnä ne liksojen perinnä. Se on muuten hyvä ammatti. Liksojen perintä. Keikkaliksot. Ei tarvi kuin soittaa keikkajärkkäille pakko rahaa tilille. Se vastaa, että en laita. Vaan en laita. Sieltä tulee heti. Mut se on toinen ammatti, mikä on siellä jäsen. Sit nyt on vähän arvotaan, että jääkö tämän videon. Vai ruvetaanko tekemään paljon levyä taas? Onko se uusi levy? Kyllä varmaan pikkuhiljaa taas. Pitää ruveta jotain vähän mietiskelemään. Tämä on aina julkaisu. Se oli vähän enemmän. Ei se liha hirveesti ollut ylipäätään päällä, sanotaan näin. Niin, siksi se olikin ehkä just sellainen, että halusi just tehdä jotain, mikä on vähän niin keskisormi kaikille. Sitten se on nykyään tossa meidän bändisetissäkin mukaan se biisi. Et siellä kaikki, siis bändin nimikin on Koirakaverit. Ja En tiedä kuka vammana senkin keksi. Niinpä, ja sit Koirakaverit vedetään siellä punkkareiden kanssa. Toimii mun mielestä hyvin. Eiköhän näitä kaikki palvia baareja, mutta me laitetaan aina uusia paikkoja. Meillä on semmonen kartta, mihin me lyödään nuppineuvoja. Kyllä niitä tulee vieläkin. Nyt kun meillä tuli taas tää iso biisi Maradona, joka meni platinaan, niin taas niinku pienemmät paikat niin ottaa meitä. Me oltiin lauantaikin Kiteellä. Koko ajan pienempiä mestoja kannattaa pitää meitä keikalle, silti. Se on ihan sama, vittu Tommi Läntinen lähtis Kiteellä, siellä on kaikki, kun ei se liikin käy kukaan. Espanja kiertoi meille, tossa yksi jäävä yritti järkätä, mutta saa nähdä. Taas mennä vituksikin. Aloittakaa ton Kerava Korso, Sipo Akseli kiertuen.
Ei, mutta se olisi oikeasti siistiä. Mulla on puhuttu, että mentäisiin noihin lomamestoihin jotain sekoilemaan. Se olisi ilman, että mä ajattelin, että sitten voisi vetäisi joku keikan illalla. Frederikin jälkeen. Matti Nykäsen. Matti Nykäsen jälkeen. Matti Nykäsen, kaa meillä on vielä yksikin. Se oli se Riikku Mattila, joka oikeasti on oikeastaan se bossi kuitenkin vielä toistaiseksi. Silloin se tajuu musasta ja se kuitenkin silloin päätäntävalta niin kuin Mikon yli kuitenkin. Oon mä tykännyt silleen, että paras diili mitä mulle noista kolmesta isosta levyyhtiöstä olisi tullut. Ja silleen ja rento porukka. Ainoa vaan, että se on pieni noista kolmesta isosta levyyhtiöstä, että vähintä niinku niillä on resursseja jeesaa. Ja hyvin. Siisti on siistipää kuin Monspilla, ainakin silleen tuntui, että siellä ei ehkä panostettu vielä tuohon, että kun levy tuli, niin sitten Kepe ehkä lähti yhden mailin, tiedät, se joku yleismailikaikki. Se oli siinä, että ei mitään promoomista ollut. Sitten ei saanut radioon tietty biisejä, paitsi että ei noin ehkä ne ollut aikaisemmin biisit muutakaan. Sulla on vähän misokeitto. Miksei? Se olisi ainakin hauska, että palaisi. Joskus me oltiin, että koirakaveri ja likaohki voisi tehdä jotain yhdessä, koska ne on kaksi sellaista. Jännä hahmo. Naiste on huono tehdä. Mut kerran huijatti sinne vitun keikalle mukaan. Vittu, se oli hirveetä. Mulla kuvakin. Mä voin etsiä kuvaa. Voit etsiä kuvaa sillä aikaa, mä kerron tän tarinan. Heikki sanoi, että joo, on hyvä keikka lintsillä. Mä joo, okei, okay, mitä pitää tehdä. Ei mitään, puhe vaan tää asu päälle. Tuo mun tän koko se vitu sammakon pää. Rikkinä siis jätesäkissä. Mä oon, no, mitä, et mihin mun pitää roudata. Ja mä menen edet sinne lintsille, tuu perässä. Mä lähden kipittelee kalliosta sinne, se on rikkinäinen jätäsäkki selässä, mistä puoliksi näkyy se vitu sammakon pää ulos. Painan sen lintsi oville, oli se, että mulla on keikka täällä. Se sinne jää vielä sen pää. Niin, siinä on se lintsin joku järjestyksen valvon vahtimestari. On silleen, että ottaa sen. Joo, täällä on joku tämmönen, tuu hakee mä täällä. Tulee 4 vartijaa. Kysy, että mitä mä teen täällä. Mä tuun niinku, mulla on keikka tuo. Kenenko? Tuo Heikin kanssa, mä oon tää sammakkomies. Sitten mä sanoin, että voitko soittaa asianomaisen tähän paikalle. Ja toi ei vastaa puhelimeen. Ja piti mun ajan pedan, niin mä oon pukeutunut joku sammakko. Sitten käy heittää tää palloja sen jonglööraamista ja tää. Ei mitään, sitten pääsin sisälle sinne. Mentiin backerille. Se on Risto räppäin meidän kanssa samalla väkkärillä. Se oli vähän ylivilkas aikuinen nainen, joka on tullut Ristoksi. Mikä meillä oli meininki? Ei mitään. Mulla oli se sammakon päänsä, yksi viinapullo jemmassa. Meillä oli väkkärillä mitään muuta kuin banana ja Red Bulli. Mietin, että kumpa mä vedän, banana vai Red Bulli. No, ruvettiin vetää ujo banaanisottia siellä. Ja keikka meni hyvin, oli satanan kylmä. Ja lapset ei tykännyt. Lapset vähän pelkäs. Ihan ministä. Ja jossain vaiheessa oli joku Heikillä siinä videossa luu kädessä, oli luu mukana siellä keikalla. Jossain vaiheessa mä näin, että mulla oli tämän kokoiset silmät, mutta se tuli tähän niin päälle se hattu, että mä en nähnyt mitään, niin mä ottaa alakautta kattoo. Jossain vaiheessa huutaa siihen luuhun. Eikä se mikrofoni toisessa kädessä huutaa siihen luuhun. Taas on hyvät banaanit. Saatiin vaan yöt laiteliput. Sitten sä hävitit sen siellä ravintolassa. Ei käyty missään, ei karu. Ei mennyt ihan nappiin. En tiedä, kutsuiko meitä ensin. Mä luulen, että ei kutsu. Ja, mutta se oli niinku, että mitä mä saan tästä keikasta? Joo, yhden laitelipun. Joo, pitäisikö lähteä noin laitteeseen? Missä oli liput? Mä olin jäänyt sen ravintola. Käytiin ottaa. Mutta kyllä sä oot keittoa. Joo, niin saa jo. Omia. Keittopalkalla. Se on hieno keikka. Paras keikka ikinä. Mieleen painoviin. Joo, ei mua kiinnosta niin vetää missään flowssa jollakin 20 000 ihmiselle. Meillä on lähellä heittää 6 lapselle, jotka itkee siellä, kun tullaan lavalle. Hävitetään se, että se on laitettu. Se oli hyvä keikko. Mä lähden ensi kesän Särkänniemeen. Terveiset mutsille. Joo. Siis ei mun mutsille, vaan aisti mutsille. Okei. Okay. Tämä on hyvä laulu, tämä on vittu puhuu. Ja antikristuksi olla ihan jokainen.